vittu ne näkeään. Cancel that. The ammo. Hostile immobilized. Sulla on hiili dartteis. Let's go. Mitä? Okei. Okay. Ja helikopteri. Jep. No vihollinen edes. Ui, saati toi. Vihollinen tuossa oikein. Joo. Minne vittu se? Aika oikein, okay, suoraan edes. Joo. Menin nice. Renkaan läpi. Suoraan edes, suoraan edes. Kaksi jäi. Joo, ne ampui siitä maastrake. Jep. Oh, vittu, tää on hyvä tää self-repair. Tulee takas heti. Toinen jäi. Kolmas jäi. Nois. Saatko sen tankin? Mä sain kaksi. Nois. Kyllähän sä nyt Battlefieldia osaat pelaa. No jep. Kustomointi on vähän nihkeämpi, kun sulla ei ole mitään niitä loadat-systeemejä. No. Mennään Conquestiin. Haluatteko te kattoo trailerin, miten sitä pelataan? Älä viite. Mä katon vielä noin mun vitu videoasetukset. Heili siin armori. Ja. Toinen! Jäi. Kolmas. Heitä se nelosi. Vitos tiitmarkki. Nore. Edespäin. Joo. Ei vittu, tää PP on ihan sairas. Jep. Tää ampuu loputtomasti ja mä en paina mitä. Sulla bugaita, et sä mulla ainakaan. Hyvä helvetti! Loputtomat banakset. Mennäänkö? Joo. Ujaa. Siellä on viis äijä. Mä menin niinku yli. Selle. Kontrollista katkaisee lasku. Siin on... Mut hankki. Mä en pelkää kuolla. Se... Ihan sekka. Ihan sekka. Tää sentry. Joo. Tulossa. Eikä ne revoivu. Tulee tuolta. On brainit. Vihuu siellä toisen puolella. Ei vittu. Ai niin, sä oot brainit. Silleen ei vaan mitään. Mä voittan kyllä se hacker-homma jossain vaiheessa. Mitäs se tekee? Ne ei pysty käyttämään niinku, ne ei pysty kautta ampua ja sit ei pysty kautta flarettaakaan. Tietääks Lassi? Joo, ei pysty tekemään mitään. Pystyy vaan lentää tolla, pystyy ohjaa, mutta ei voi käyttää mitään niinku, mitä. Pehme! Vittu, saat kova. Nois. Meneekö patkaks?
Mitä vii... Kato. Seläs. Joo. Se on siinä yläkerrassa siinä kontissa, missä otis. Jäi, jäi, nosti. Ei vittu, mutta molemmat kohdatti seinän vieraan. Ei ah. Nosta. Tässä vielä tommonen bugi, että jos kuolee seinän vieraan, ei pysty nostaa. Joo. Noin ne yleensä fiksaa aika nopea. Vielä. Ollaan ne niin sanotut beta-testaajat tällä hetkellä. Jep. Ei viikon päästä lauantaina tulee se day one patchin. Lisää vissi. Joo. Pehmeä. Mitäs tonne laivaan pääsee? Ihan vieressä. Mistä mä jäin? Mä vitun pehmeä, tossa on tankki, tuossa hakee. Yes. Täällä vaan makailee, saat sä läkki ihan vitun paljon. Sieltä se tulee. Se on pehmeä. Mä oon osunut kerran. Mäki. Toinen. Aha, se puskee. Puskee. Jep. Osunut kolme kertaa. Paska. Nice. Hyppä sulle. Nice. Toinen nätti. Toi hyvä mua, toi revive timeri. Siinä näkyy, että aikaa jäljellä. Piste, pilkku, väliviiva, kautta viiva. Mitä vittua? Onks meiltä? Mediis. Mä menin höplästi itä. Nice deal. Oikealla. Hei. Nice. Nice. Easy peasy. Mä näen 5-6 äijä. Täs missä mä oon? Selvas. Oot sä hengissä jo? Toi se. Mitä vittu? Nyt. Lassil vissii ultrat ja muut pää. Tää oma tankki. Meikä. Just oli ampuva siellä, niin yhtäkkiä tulee työntää. Okei. Mati kaks. Kolme. Ottaa Reino sieltä, jos tarvii pommeja, että... Joo, täällä on yksi tankki, se on ihan vitun pehme. Mä oon osunut siihen 4, se vissii korjaa. 5, se pala. Jäi. Varial flip. Nice. No niin. Palkinto pallille. Pääseks koko porukka? Ei. Nice. Oli kunnon hupi. Kyllä. Yhdys. Aks tsekkaa aika. Ehditäks.
Mitä tossa extractionissa tapahtuu? Mitä siitä? Lähetään menee. Me saatiin nyt nää levytä tälle. Ei saa okay. Kai kuoleminen on huonompi. Voi halu kuolla. Nopea. Sisään. Kone. Yes. Nice. Häh, huoletettiin sun. Saatiin 7, mikä tappoi yhteisöä, kun 11 kerättiin niitä vitun levyjä. En mä tiedä, mitä siitä hyötyy, mutta tota... Näin me tehtiin. Missi? Siis häh, me vuotettiin tää poski. Hän on B1:llä. Siellä on tankki. Joo. Let's go. Tankki. Nice shot. Onks me kaikki sniputtiin? Vissi. Kuski ei voi ampua sen lasille. Pakko päästä flänkkää käppää jotain alueita. Me et spawn reipataan nyt tässä. Ja täysin jep. Näistä on oikeet laita. Täältä mä... Ui. Otin ahtaajan. Spawnakkaan sit meikään, kun kuolettiin. Joo! Ah, yeah! Come on! Yeah. Let's go. Oh. Tää on vähän liikaa vauhti. Joo, tähän näin. Yes. Tulee tankkeen, niin merikelee sitä. Päästä pikkasen eteenpäin. Nätti. Joku tossa sun tankki. Ei vittu, vittu hyvä. Turvallista Thanks. Matkaa vittu. Thank ei you. Vittu toi pölli mun tankin tässä välissä. Oi vittu Miika. Mä oon tossa samas B's. Joo. Aika lailla ei ollut kyllä kontestia paljon ilmassa. Sain kyllä lyhä heti alas. Lol. Yeah. Nice. We've won this. The enemy is in retreat. Oli ihan rökäle pökäle. Niin 6 tikettiä, mitä helvettiä. Oh. Nice, most damage destroyed. Lerpa. Most objective capturers. Brain dead. I am not overconfident. Miss Miikka ja J.P. No ei läpä. Mut tuliks first squad, yes. Joo. Nyt on vissi 7. Ei voi stats 34 3 9 18. Ai, sitä oli ihan vittu dominatus. Vitu kova. Oi. Nice. Grenade kills. Käviks Reino Morajon? Joo. Tässä huomaa kuinka paljon se vaikuttaa pelaamiseen, kun mappi on hyvä. Niin. Kaikki muu voi olla ihan turhaa tai sillä. Tässä ei oo sillä hirveesti mitään välineitä. Mut kun mappi niin siis on vitu hyvä, on... niin sit on vitun kiva pelaa. Koska mappi... tai sillä. Tykkää keskitytään vitusta just... kaikkea vitu muuhun. Tää on kyllä hyvä, kun tää on niin yksinkertainen. Niin joo. Jep. Tää on helejäs. Ei oo liikaa mitään härpäkkeet. Tää on just sitä rehtiä bäffää. Kuka tota... rekodi? Meikö? Ota sit kun kuolet seuraava kerran, niin valkkaa sieltä. Se on... Soflami on tota... Ota... Joo, mä tiedän. Joo. Tässä sitä... Helpoin se on ollut, sitä ei tarvi vaihtaa, kun tanki kolmannella paikalla on soflami. Se on niinku sika hyvä. Ah. Mut sitä ei oo tässä portalissa. Se on vähän läppä. Oi, mä otin sen vapaa kädä. Ei mitään.
Noni. Saatte sitten ite lukkoa siihen. Nice, saatis. Sehän bugi vähän tota aivalla. 4 HP. 5. Näkyyks niin helikopteri ei? Tää on tuo aal. Aamuisilta. Yritetään spottaa, mutta ei. Aalapo. The enemy is holding most of the sectors. Peace. Tänne pelas noin paskasti. We now hold the majority of the sectors. Ui ui. A snipe.